No niin, vähän myöhäinen lumikenkäilykauden aloitus. Ollut kohtuu paljon lunta, mutta on paljon myös märkää sellaista. Nyt oli tämmöinen hyvä myräkkä, joka jatkui pakkaskaudella, ainakin tänään ja eilen pääsi vähän kokeilemaan. Ja huomenna sitten ollaan jo plussan puolella, vähän raskaammaksi muuttuu meno. Ollaan täällä Vaipon tuntumassa mun salaisilla lumikenkämestoilla. Ei ole paljon muita ihmisiä eikä jälkeä. Sehän nyt on tässä tämän lumikenkäilyn suola. Tavallaan saa mennä ihan yksin, yleensä yksinäisyydessä täällä kaunissa luonnossa. Sää on mahtava, -7 näytti mittari. Ei tuule juuri yhtään. Aurinko lämmittää kivasti, kevät tekee tuloa. Ja nyt tekee tuloaan tämmönen mustikka muffinssi, että jaksaa sitten painaa kotiin vielä.